viimeisen sektorin vielä sen verran kovaa, että ajalla 1.35.851 hallitseva maailmanmestari Espanjan Fernando Alonso on kärjessä ennen Kimi Räikköstä, ja siinä on maailman tämän hetken kovin kaksikko. Alonso Räikkönen siinä peräkkäin, kun Juan Pablo Montoyalla on sitten ongelmia tuolla varikolta ulos lähdettäessä, ja kierroksen jälkeen on Juichi Iden 9,1 sekuntia, ja Juan Pablo Montoya rupeaa itse hommiin tuolla, ja siinä on sellainen tilanne, että en tiedä, olisi vai ei. Siinä on sellainen tilanne, nimittäin nuo mekaanikot eivät saisi mennä tuonne auttamaan. Siinä on se seuraava valkoinen viiva, jonne on nyt matkaa tuosta, missä Montoya on, niin vajaa 10 metriä, niin tuo raja tuossa, tuo punainen raja, en tiedä tuleeko tuosta nyt sitten nuhteita, tulee tai ei tule, niin Montoya oli sitä mieltä, että on muiden homma vetää tuo auto takaisin varikolle, ei sulkaa häneen. Sieltä tulee